Meitä on täällä 11 henkeä tässä tilitoimistossa. Nyt me ollaan tässä vuosien mittaan kasvettu. Mä oon tässä 10 vuotta ollut toimistopäällikkönä ja 5-6 hengestä varmaan oli silloin kyse, kun mä oon tullut. Ja nyt on 11 henkeä. Mielestäni se tuo sen lisäksi, että nähdään samaan aikaan nämä asiat ja pystytään hoitamaan ne niin kuin yhdessä nopeammin kuntoon, niin myös se tietoturva, mikä niin kuin tässä syntyy Ticonin välineiden myötä. Eli ei yksittäinen tilitoimisto oikeastaan pysty semmoista hanskaamaan. Raporttien jakelut ja tietovarastojen hallinto on ammattilaisten hallussa. Se, mitä itse niin kuin koen tässä on, kun itse on tämmöinen prosessin viilaaja, eli haluan, että asiat tehdään kerralla, eikä niitä tallenneta enää jälkikäteen ja niihin ei tarvitse palata jälkikäteen, vaan että esimerkiksi ostolaskujen käsittelyssä, kun se lasku on samaan aikaan sekä kirjanpitäjän että asiakkaan katsottavana ja käsiteltävänä, niin se voidaan siinä samalla sitten todeta, että jos siinä on jotain epäselvää ja hoitaa kuntoon, tiliöidä saman tien kuntoon, eikä sitten kuukauden 1,5 kuluttua, kun se on vasta kirjanpitäjän silmien edessä. Kyllä, suosittelisin ehdottomasti. Tämä tuo kyllä meille kasvua ja se tekee meidän niin kuin työn tekemisen haasteellisemmaksi ja mielenkiintoisemmaksi, juuri kun ei tarvitse enää tehdä sitä perustellennustyötä, vaan että voidaan oikeasti keskittyä siihen, että miltä se yrityksen tilanne näyttää juuri sillä hetkellä niin kuin nopeammassa tahdissa. Ollaan enemmän ajan hermolla.